Asukkaat. Kerkko ja Lily. Mistä oikein... Mitä tää... Kerkko ja Lily. Pitääkö tämä tulkita niin, että Lily voitti, koska Kerkko Gabriel sammu? Herranen aika. Ja Minttu suuttu Lilylle nyt vielä. Mä huolestuttaa toi viittavalle alkanut tulipalo nyt hirveän paljon. Mitä sä teet? Ei hyvänen aika. Mä tuun hulluks. Siivanne. Mitä täällä tapahtuu? Slay Baby Angel, mitä helvettiä? Slay Baby Angel. Jääpä, sä kuolet nälkään. Onks tää nyt vähän ylidramaattista? Mitä ihmettä? Emilia kuoli nälkään. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mitä? Kalbo, ihan tosi... Mä tiedän, Kalbo, mä tiedän, tuntuu tosi pahalta. Sinä ja Emilia olitte tosi läheisiä. Mutta Emilian on nyt aika poistua talosta. Ei, nyt ne aloitti uudestaan. Näkemiin, Emilia. Kiitos, kun osallistuit. Asukkaat, saanko pyytää saapumaan? Keittiö tilaan. Tänään tuskin tarvii edes pyytää, koska... Milläs viikko alkaa tällä kertaa? Täällä meillä makaa yksi rauhoitettu Young Miss Robinson lattialla. Joten kyllä, tällä kertaa asukkaat saapuu Jaha. Young Miss Robinson kuolee ja ketkä alkoi tapella? Siinä oli Vote ja kuka? Olli ja Vote alkoi tapella, kun Young Miss Robinson kuoli. No niin, ja Sabrina saapui paikalle. Morjens, Sabrina. Otahan meiltä tässä yksi ylimääräinen eliminoit asukas pois. Taisi Vote antaa turpaa. Young Miss Robinson, hän poistuu etukäteen. Hän päätti kuolla nälkään. Isoveli oli tässä säätämässä taloa.
aamusta kuntoon, ja kesken kaiken hän huomasi, että täällä on yksi asukas lyyhistyneenä lattialle. Ja Sabrina näin ollen poistaa meiltä Young Miss Robinsonin talosta. No niin, ja mitäs täällä tapahtuu? Ylpeä Vassari aloittaa viikkotehtävän taas ennen muita. Näyttää hyvältä hänen puolestaan. Olli ja Vote jatkaa edelleen riitelemistä. Sabrina jää edelleen hengaamaan. Aha, Megarokkistara sammoi lattialle. Semmosta. Melkoinen alkuviikolle. Sabrina, voit poistua paikalta kyllä. Sabrina, mitä jäbä tekee? Siivoo. Sabrina alkoi siivoamaan. Mielenkiintoista. 4 asukasta eliminoitu talosta. Ja kuten nähdään, se ottaa koville. Se ottaa koville. Viikkotehtävä, siitä huolimatta, infotaan. Viikkotehtävä on tällä viikolla sellainen kuin, että se kuka on paras kokki viikon päätteeksi voittaa viikonlopun sviitissä. Eli nyt on oikea aika alkaa hioa niitä ruoanlaittotaitoja. Kuten huomaa tänne, ollaan grillejä sinne tänne aseteltu. Ymmärretään, että kyllä se on tulipalovaara, mutta hei. Semmoista sattuu. Minkä lisäksi? Meidän viikkotehtävähuone näyttää tältä tänään. Palovarottimia on, joten mikäli saadaan aikaan merkittävä massiivinen rasvapalo tai muuta vastaavaa, niin ainakin saadaan kuulla. Eipä siinä muuta. Asukkaat, onnea viikkotehtävään. Ja muistetaan, että Megarokkistara, joka onnen kantamoisella selvisi eilen... viime viikolla häätöäänestyksestä, on tämän viikon siivousvastuussa. Ja mikäli Megarokkistara on häätöäänestyksessä, eikä näin ollen ole pärjännyt viikkotehtävässä, tarkoittaa sitä, että Megarokkistara häädetään talosta, mutta hänen lisäkseen häädetään myös joku muu. Paljon on korjattavaa, ei muuta kuin hommiin. Hyvää työtä. Palataan myöhemmin katsomaan uudestaan, saako Megarokkistara paikat korjattua. Täällä meillä Lily on aloittanut myös viikkotehtävän tekemisen. Lily on aloittanut Jerry Lift samaten. Erittäin hyvää työtä, Jerry. Erittäin hyvää työtä. Tämä on selvästi viikkotehtävä, mistä asukkaat jopa jonkin verran tykkää. Megarokkistara. Korjaa nyt. Aivan järkyttävää. Mä voin Megarokkistara tehdä sun viikosta vielä kamalamman, usko pois. Tää ehkä myös tarkoittaa sitä, että asukkaiden ei tarvi kuolla nälkään, koska kaikkialla on koko ajan ruokaa. Ainakin toivotaan parasta. Juliana haki ruokaa, erittäin hyvä. Juliana ei ainakaan kuole nälkään. Lily haki ruokaa, Lily ei kuole nälkään. Kalbo, pitäisikö sunkin ottaa ruokaa, että et sä kuole nälkään? Megarokkistara on taas hengissä. Erna tuli korjaamaan lavuaaria myös. Erna tekee erittäin hyvää työtä. Hyvää ja tärkeää työtä. Siinä missä Megarokkistara sammuu jatkuvasti, vaikka hän on vastuussa. Hän saisi olla iloinen siitä, että miten hyvin häntä on kohdeltu. Häädöstä huolimatta hän on täällä edelleen. Jerry on tullut ruuan kanssa alakertaan. Hyvältä näyttää. Calbert jutella Lilylle, mutta Lily vaan otti astiat ja lähti pois. Lähteekö Kalbo jahtaamaan Lilyä? Kalbo, tää on vähän kriipiä, pakko myöntää. Lily tiskaa, Kalbo juoksee perässä. Kinda kriipiä, Kalbo. Lily ei vaan niinku lämpee. Lily ei lämpee. Ja Megarokkistara jatkaa hommia samaan aikaan, kun täällä Ylpeä Vassari tekee loppumatonta työtä. Tämä on niin kutsuttu Comteatterin mainitsema ikiliikkuja. Tämä ei pääty koskaan. Kalbo, ihan oikeesti. Musta tuntuu, että Lily ei ole nyt seurasta kiinnostunut. Tämä on oikeasti vähän ahdistavaa. Oikeasti vähän.
En mä tiedä, niin kuin musta tuntuu, että Kalbo tekee tällä hetkellä jotain semmoista, mikä ei kyllä ole soveliasta. Saralla ja Mintulla on jotain riitaa meneillään. Mutta kyllä draaman täyteinen ollut tää alku. Ja täällä kylpiöillä on hyvä meno näköjään. Kerkko Gabriel on ainoa, joka on hereillä. Tai heräskö Olli just parhaillaan myös? Kato, Olli heräs. Viral Vegans oli seisomassa kutuhuoneessa. Nyt hän on jalat ristissä menossa vessaan. Olli menossa hakemaan ruokaa. Hyvä Olli, älä kuole nälkään. Erittäin hyvä. Hyvää työtä, Mega Rockstar. Unien jälkeen hän on aivan uusi ihminen. No, toi kyllä korjatuksi tullut. Oletko sä kyvytön? No, ehkä sä ainakin jynssää nää. 4 tunnin päästä aloitetaan viikkotehtävä. Nukkukaa vielä, kun kerkeet tää asukkaat. Mikäs herkkä hetki täällä on meneillä? Megarokkisara ei kyllä ole paras kotipiika. Lily meni tänne jynssäämään. Lily, erittäin hyvää työtä. Tämä on tärkeää työtä koko asukaskunnalle. Hyvää työtä. Megarokkisara, ota mallia. Ja ylpeä Vassari aloitti viikkotehtävän jatkamisen ennen kuin oli edes aika sille. Hyvää työtä. Ylpeä Vassari taitaa pärjätä tälläkin viikolla oikein hyvin. Siellä Olli on taustalla laittamassa makuuhuoneessa ruokaa. Nakelta ne vähän näyttää, mutta sanoppa tosta nyt sen tarkemmin. Katsotaan, kuinka paljon täältä löytyy ruokaa lojumasta viikon päätteeksi. Mega Rockstara, sä oot siivousvastuussa. Tää nyt ei vaikuta ihan siltä. Järkyttävää käytöstä. Aikuiselta ihmiseltä. Ja asukkaat, hienoa, että olette löytäneet ruokaa asunnosta. Tunnin päästä aloitetaan viikkotehtävä. Älkää syökö nyt liikaa. Syötävää tulee olemaan tämän päivän päätteeksi paljon paljon enemmän. Ja Olli siivoilee sotkuja. Erittäin hyvää työtä. Viikko alkoi Ollilla vähän yskien, kun piti tapella Voten kanssa. Ylpe Vassari ja Jerry Lifts heittelee täällä hyviä juttuja. Kalbolla ja Votella on juttu, se juttu meneillään. Julianalla on joku oma juttunsa meneillään. Täällä Lily siivoaa myös. Hyvää työtä, Lily. No niin, asukkaat, ei muuta kuin viikkotehtävästä nauttimaan. Ei muuta kuin lähetääs hommiin. Kerkko Gabriel alkoi täällä laittaa ruokaa. Se hänelle sallittakoot. Olli alkoi myös tehdä siinä ruokaa. Täällä tuli Pavel tuli heittämään läppää Kerkko Gabrielille. Kaikki pitäisi olla laittamassa ruokaa, mutta ei täällä vaikuta hirveän kiinnostuneelta porukka. No sieltä tuli Juliana laittamaan ruokaa. Se on hyvä nähdä. Se on hyvä nähdä. Valtaista porukka vaan täällä syö ruokaa. Mut hei, hyvinvointi ennen kaikkea. Täällä ylpeä vassari suree menetettyjä asukkaita. Ja Jerry yrittää lohduttaa häntä kertomalla, että hän laittaa todella hyvää ruokaa. Onko tämä niin sanottu kuppikunta? Täällä on puoltaloa on vessassa. Votte, me tiedetään, että sä osaisit ratkaista tämän ongelman. Voisit ratkaista, koska ei tuosta Megarokkistarasta ollut yhtään mihinkään. Ylpeä Vassari haaveilee voittopotista. Se on tosi vaikea sanoa, että mitä tässä on meneillään. Molemmat sen verran tonnin seteleinä. Okei, ei ilmeisesti mitään hyvää. Noo. Lily lohduttaa ylpeätä Vassaria ja puhuu sängystä. Sänky hänellä vaan mielessä. Kiara on surullinen myös. Pitäisikö sun Lily tulla lohduttaa myös tätä Kiaraa täällä? Ei ilmeisesti. Ja täällä taas viittavalle koko talous on samassa WC-tilassa.
Pitäisikö mun vaan lukita teidät sinne ja katsoa, mitä tapahtuu? Sara, kun se ei riitä, että sä luuttuat siinä, kun ne huomaatko, kun ne hanat vuotaa? Se nyt ei oikein riitä. Olli ja Kiara juttelee täällä mukavia. Olli puhuu itsestään, mut hei. Miksei? No niin, ja asukkaat. WC-tilat on suljettu, sillä meidän megarokkistara... Mikä helvetti toi on? Ylpeen vassari teleporttas, ei se mitään. Megarokkistara, joka on meidän viikon kotiapulaisena, ei ollut kykenevä korjaamaan eikä siivoamaan. Muutkaan teistä asukkaista eivät siivonneet, joten näin ollen tilanne on se, että WC:t ovat suljettuina aina torstaihin asti. Tämä on viimeinen ilmoitus WC-tilojen kunnosta nyt hetkeen. Kiitos ja näkemiin. Pitäkää ympäristö siistinä. Muut asukkaat täällä käymässä yöpuulle, mutta meillä Kerkko Gabriel laittaa ruokaa myös yömyöhään. Mikäs siinä? Hyvää työtä, Kerkko. Ties vaikka pääsisit viettämään sviitissä aikaa. Lattia palaa vielä. Mitä jos asukkaat sammuttaisitte lattian? Siinä palaa kovasti. No niin, Olli, Juliana ja Viral Vegan syttyivät. Tuleen, asukkaat sammuttakaa. Asukkaat sammuttakaa tulipalo. Asukkaat sammuttakaa tulipalo. Älkää hämmentykö siitä. Tulkaa tänne, missä on tulipalo. Asukkaat sammuttakaa tulipalo. Asukkaat sammuttakaa palavat asukkaat. Kaikki vaan valittaa, että haisee pahalta. Asukkaat, tulipalo leviää. Kiarakin sytty tuleen, Lily sytty tuleen, asukkaat, sammuttakaa tulipalo. Sammuttakaa tulipalo. Ja porukka rivis valittaa siitä, kun haisee pahalta. Okei, meillä kuoli, Viral Vegans kuoli, Olli kuoli. Asukkaat, tulipalo laajenee ja kaksi asukasta... Ja Sabrina saapui jo paikalle. Hei Sabrina, olet väärässä huoneessa. Asukkaat, sammuttakaa, ei enempää menetyksiä. Kiara ja Lily ovat molemmat tulessa. Kaksi asukasta ollaan jo menetetty. Asukkaat, hyvänen aika. Sammuttakaa tulipalo, älkää välittäkö Sabrinasta, sammuttakaa tulipalo. Okei, Kiara pääsi karkuun. Lily pääsi karkuun. Lily palaa kyllä vielä. Ei. Kuoliko Lily sittenkin? Kyllä, Lily kuoli tulipalossa. Kiara kuoli. Asukkaat, onko nyt ylpeä olo? On kyllä yksi helvetti tämä paikka. No niin, Sabrina, sinulla on sitten aika paljon töitä. Okei, sinne lähti ensimmäinen. Hyvää työtä, Sabrina. Sentään joku tekee täällä hyvää työtä. Tulipalo leviää edelleen, asukkaat. Pitäisikö teidän olla vähän vähemmän nonchalant asian suhteen? Okei. Makuutilat ovat tulessa nyt seuraavan kerran. Sentään tulipalo on tällä hetkellä rajoittunut makuuhuoneeseen. Votellaan pissaata, Minttu haisee pahalta, Kerkko Gabriel haisee pahalta, Kalbo haisee pahalta. Voin kuitenkin, että haisee pahalta varmaan muutenkin, kun täällä on muutama asukas palannut hengiltä. No niin. Sabrina vie seuraavan sitten siitä. Megarokkistara flippaa. Asukkaat, olkaa tietoisia siitä, että makuutilat on edelleenkin tulessa. Toki että te näitä sänkyjä enää niin paljon tarvikkaa, kun teitä on täällä yhtäkkiä pikkusen vähemmän. Mitäs tähän nyt sanois? Hei hei Lily, kiitos osallistumisesta myös. Asukkaat, makuutilat ovat edelleen tulessa. Pitäisikö teidän tehdä tälle asialle jotain? Oi hyvänä aika. Meidän BB tulee loppuun aika lyhyen. Meinaatko? Kyllä asukkaat on lähtenyt pelottavan nopeasti. Täällä on niinku Hunger Games seurata. Katsotaan, miten pitkää tulipalo jatkaa roihuamista. Voi olla, että tulipalo on täällä koko loppuviikon. Tähän tahtiin ainakin. Samaan aikaan, kun tulipalo roihuaa alakerrassa,
Niin kukas muu täällä kuin Slay Baby Angel tullut käymään? Slay Baby Angel on tullut käymään tsekkaamassa, että mitä asukkaille kuuluu. Pitkälti hän näyttää surraman sitä, että hän lensi pellolle talosta. Älä yhtään huoli, Slay Baby Angel, sä poistut asunnosta just sopivasti ennen kaikkea sitä helvettiä, mikä täällä nyt on puhjennut. Jep. Okei, Sabrina on poistunut paikalta. Ja Minttu heräs. Hyvä Minttu. Sabrina on poistunut paikalta. Asukkaat on laskenut alle ja tulipalo jatkaa leviämistä edelleen vaan pidemmälle. Samaan aikaan meillä on täällä Slay Baby Angel käymässä. Mukava nähdä, vanha ystävä. Ei, katos vaan, Sabrina ei ollutkaan poistunut, hän oli vaan vaihtanut paikkaa. Hän oli tullut hengaamaan toiseen suuntaan, ja siinä. aha. Ja Vote nukahtaa seuraavaksi. Sabrina halusi mennä katsomaan telkkaria, mutta hän ei pääse alakertaa katsomaan sitä sen... Ja Jerry sammu seuraavaksi. Okei. Sabrina ei pääse katsomaan telkkaria sen tähden, koska ovi on lukossa. Edes hän ei pysty kulkemaan lukitun oven läpi. Tulipalo se on jatkanut leviämistä edelleen. Onko meillä sänkyä kohta täällä enää ollenkaan? Tulipalo jatkaa leviämistä ja asukkaat jatkaa nukahtelemista. Huomenta Vote jälleen kerran. Jerry on nukahtanut taas kerran. Sit mä olisin iloinen, jos joku vittis sammuttaa ton saatanan sireenin. Se on niinku se, mikä mä rasittaa kaikista eniten. Kalbo nukahtaa. Kerkko Gabrielkin nukahti jälleen kerran. Tulipalo on täällä saavuttanut lisää kierroksia. Yksi sänky jälleen enemmän käyttökelvottomana. Mut hei. Jos asukkaat ei kykene ratkaisemaan tämmöisiä kevyitä ongelmia, niin minä en sille mitään voi. Minä olen isoveli, minä olen vaan seuraamassa tätä toimintaa. Kyllä se niin kuin täytyy sanoa, että tämä hyvältä näytä, kun puhutaan siitä, että asukkaat voi myös rasittua kuoliaksasti. Täytyy sanoa, että tämä hyvältä näytä. Onko meillä... Niin. Tämän viikon päätteeksi, onko meillä täällä enää yhtäkään asukasta elossa? Se on jotain, mitä mä en enää edes uskalla luvata. Me ollaan menetetty tosi nopeasti tosi monta asukasta. Ja edelleenkään asukkaat ei kykene mitään tekemään hoitaakseen ongelmaa. Homman nimi on nyt sitten tämä. Vieläkö se Slay Baby Angel on täällä ylhäällä? Kyllä hän on täällä edelleen itseään suremassa. Kuinka monta kuoli teidän saamattomuuden takia? Kuinka monta kuoli? Eikä pelkästään vanhoja, vaan myös talon nuorimpia kuoli teidän saamattomuuden takia. Kuinka on mahdollista, että tulipalo on mennyt ulos? Ja kuinka pitkälle tulipalo voi jatkaa matkaa ennen kuin sen täytyy sammua? Tulispa sade. Vesisade olisi ongelmien ratkaisu. Mutta eikö nyt palokunta voisi tulla sammuttamaan tämän tulipalon, kun se on ulkona? Jäbä, se tulipalo on toisella puolella. Toisella puolella, jäbä. Tulipalo on toisella puolella. Voitteko te tulla tuonne toiselle puolelle, missä tulipalo on? Ei muuta kuin sammuttamaan. No niin. Se oli hyvä aloitus. Voitko jatkaa sammuttamista, arvon palokunta? Hell yeah. Nälkä. Okei. Voi ei. Tulipalo jatkaa leviämistä. Niin, palokunta. Nimenähän ei kerro mitään tulipalon sammuttamisesta. Se on vaan palokunta. Mä sanoisin, että koko tää talo on nyt palokunta. Mites asukkaat pärjää? Onko tää kaikki kunnossa? Jep. Kaikkia väsyttää, pahalta haisee. Voi ei, tulipalo liikkuu huonoon suuntaan. Tiedättekö te, mikä tässä on seuraava riski?
kun tulipalo eteneekin tähän suuntaan. Tiedättekö te, mikä on seuraava riski? Minttu täällä nukahtaa. Se on ihan ymmärrettävää. Tää on ollut actionin täyteinen päivä. Sabrinalla on tylsää. Sabrina, mä annan sullekin kenkää. Mä annan sullekin kenkää. Kyllä, anna. Turha alat siinä kiukutella. Ylpeä vassari kaatui ureaan. Ja seuraavaksi se on järjestyksen valvoja, joka sammuu. Vote laski alleen. Tulipalo jatkaa leviämistä. Oh-oh. Kiitos, että sammutitte sen vähän, mitä sammutitte. Niinku, palomiehet on mukana tässä niinku pahassa suunnitelmassa. Rajoitetaan tämä tulipalo vain tähän yhteen taloon, joka on pullollaan asukkaita. Erna, husko kusi alle. Saattelee, että se hillitsee tulipaloa. Erna, se on nyt tosi lähellä. Mutta ei, Erna vetää sikeitä. Siinä kuolleiden ympäröimänä. Ai kauheeta. Vote! Se onkin Vote, joka alkoi sammuttaa sitten lopulta. Vote pelasti Ernan. Vote pelasti just Ernan. Oisitpa pelastanut paljon monta muutakin täältä. Se ei nyt vaan ihan riittänyt. Edelleen me ollaan tilanteessa, missä tulipalo jatkaa laajentumista. Vote pelasti Ernan, mut siihenkö se jääkin? Okei, onko täällä tuli hiipumassa? En tiedä, aina vaikea sanoa. Vote meni ja sammu ihan tulipalon viereen. Okei, tää on tosi vaarallinen paikka nukkua, Vote. Tosi vaarallinen paikka nukkua. Fucking Bands of Steel. Jep, Erna, Vote pelasti sut. Mitäs sä pelastaisit Voten? No niin, Vote, hienoa työtä. Hyvä, Vote. Eikö se vaatinut kuin 5 hengen tai jotain? No niin, ja Sabrinakin poistui paikalta. Sabrina halusi vaan seurata loppuun asti, että jos joku kuolee, niin Vote menee nukkumaan niin kuin kuuluu. Vote on päivän sankari. Hyvää työtä, Vote. Sabrina poistui paikalta vasta kun hän oli varma, että kukaan ei enää kuole. Se oli pitkä tulipalo se. No niin, kuka se siellä? Emilia tuli käymään. Hei Emilia, mitä kuuluu? Emilia istuu alas juttelemaan Kerkko Gabrielin kanssa. Molemmat valittaa pahasta hajusta. Ja järjestyksen valvoja sammui kuseen. Jäbä on ihan kuses. Ja Erna husko on nyt siinä. Missäs meillä täällä on loput asukkaat? Meillä meni täällä Megarokkistara pesulle. Hän meni viisana pesulle ensimmäisenä ja hän sammui. Kiitos, kiitos arvon palokunta, kun saavuitte paikalle. Hyödyllistä. Emilia tuli ottamaan, Emilia alkoi laittamaan itselleen vähän juotavaa. Ymmärtää hän sen. Emilia oli vähän näkymätön silloin, kun hän oli talossa. Nyt hän on vaan läpinäkyvä. Hänen hologramminsa elää täällä edelleen. Ja Kerkko Gabriel sammui ureaan myös. Mikäs sen mukavampaa? Nyt täytyy kyllä sanoa, että ei näin huonossa kunnossa talo vielä ollut missään kohtaa. Ja Emilia hakee lisää juotavaa. Jävä santsaa. No niin, asukkaat. Talo on pilalla. Te annoitte tulen pilata talon. Talo vaatii nyt massiivisia korjauksia, ja sillä aikaan teidän on aika mennä evakkoon. Sillä aikaa teidän on aika mennä evakkoon. Pitäkää huoli jatkossa, että tuli ei pääse leviämään niin, että koko talo kuolee. Tai edes kolmannes siitä.
evakosta pääsette pois, kun yläkerta ollaan saatu korjattua. Tämän viikon vietätte kaikki evakossa. No niin, asukkaat, ja tervetuloa sviittiin loppuviikoksi. Loppuviikon ajan yläkertaa joudutaan korjaamaan. Sviitissä ei liene kaikille tarpeeksi nukkumapaikkoja. Teidän täytyy nyt pärjätä täällä. Pitäkää hauskaa, sviitti on vapaassa käytössänne, muistakaa syödä. Kalbo, ole varovainen, kun leikkaat, mitä ikinä leikkaatkaan. Meillä on täällä myös Emilia pyörähti täällä. Käykää pesulla, pitäkää hauskaa, kuunnelkaa musiikkia, bilettäkää. Teillä on ollut rankka viikko. Loppuviikko vietetään täällä. Voikaa hyvin. Asukkaat, sammuttakaa tulipalo tällä kertaa heti, kiitos. Asukkaat, herranen aika, sammuttakaa tulipalo. Sara, näytät siltä, että et arvosta elämää, mutta sammuta tulipalo. Sinä et ole ainoa, joka on vaarassa. Asukkaat, herranen aika. Saralla on tyhjä katse. Sara on kerran jo palannut tulessa. Viikolla, oliko tokalla viikolla, kun Sara paloi jo tulessa kerran, hän ei enää pelkää. No niin, ja asukkaat, tällä kertaa onni potkasi. Kukaan ei sammuttanut tulipaloa, vaan se sammui itsestään. Herranen aika, mä oon kyllästynyt teihin. Edes sviitissä ei osata käyttäytyä. Käsittämätöntä. Ihan niin kuin eikö me opittu mitään siitä, kun meillä palo äsken mitä 4 vai 5 asukasta? Mitä? Niin. Kyllä. Täällä isoveljen kumppani saapui paikalle ihmettelemään. Kyllä, meillä oli täällä massiivinen tulipalo. Ja anteeksi, Jerry on jäänyt tänne yksin. Jerry on jäänyt tänne yläkertaan yksin. Okay. Mitä kaikki se on kuollut? Meillä kuoli, tulipalossa kuoli. Kiara, meillä kuoli Viral Vegans, meillä kuoli Olli, meillä kuoli Juliana ja meillä kuoli, eikö Young Miss Robinson kuoli aikaisemmin, ja Lily. Mitä vittua? Kyllä. Kuten näkee, tulipalo riehui pitkän aikaa. Jerry on tällä yksin tyytyväisenä. Yritetään saada tuo Jerry houkuteltua myös tuonne sviittiin vielä. Niin, sepä se. Yritetään Jerry saada vielä sviittiin ja toivotaan, ettei tule tulipaloa uudestaan. No niin, ja mikäs on täällä meno? Väsydyttä on meno ja pahan hajusta. Ylpeä vassari ottaa nokoset varmaankin sitten. Kyllä, hän ottaa nokoset. Votellaan vessahätä. Vessa on nyt ikävä kyllä Ernan valtaama. Osku ja Kerkko Gabriel keskustelevat. Minttu laittaa täällä ruokaa. Pöydältä myös löytyy ruokaa. Mikä on erinomaista. Mega Rockstar on nukahtanut lattialle. Likasta asukasta kyllä näkyy nyt kovasti. Järjestyksen valvojakin hakee ruokaa, erittäin hyvä. Täällä osa asukkaista yrittää saada vähän unta kuulaan. Enkä Rockstar tuijottaa tyhjyyteen kautta tauluja. Kalbo siivoaa täällä järjestyksen valvoja sotkuja. Hyvä, että joku siivoo. Täälläkin ollaan kerätty jo lattialle kuseksimaan. Kyllä sviitti ei ole suunniteltu näin monelle asukkaalle. Tästä on viikkotehtävä, onko se peruttu? Viikkotehtävä ei ole peruttu. Viikkotehtävää ei peruta, vaan sen takia, että puoli taloa palaa. Ja Minttu nukahti sitten siihen. Se on ihan ymmärrettävää, ollut raskas päivä. Järjestyksen valvoja ei ku anteeksi, ylpeä vassari käy paskalla. Kalbonaattori käy nukkumaan, tai sitten hän tuijottaa itseään peilistä. Nukkumaan hän käy. Mega Rockstar täällä yrittää päästä syömään. Läheltä liippaa.
mutta ei sittenkään. Sinä olet nälkäinen, ole hyvä, syö. Tai älä syö sittenkään. Jerry tulee jammailemaan kanssa. No Minttu syö, kun Megarokkistara ei syö. Sen sijaan Megarokkistara nukahtaa. Ja täällä alkaa joku intensiivinen juttuhetki Megarokkistaran perseen takana. Noo, Jerry on ylpeä vassari halaa. Onpas mukava nähdä. Tulipalossa kuoli parhaita ystävyyksiä, mikä on aika surullista. Vähän harmittaa ymmärrys siitä, että meillä oli hyviä ihmissuhteita päässyt muodostumaan ja nyt ne on poissa lopullisesti. Opperosko haluaa kuunnella musiikkia kanssa? Jos meillä oli aikaisemmin ongelmia sen suhteen, että vessa jäi liian pieneksi, niin voitte kuvitella, että tilanne on nytten sitäkin kamalampi. Minnes Megarokkistara on menossa? Hänellä on ruoka mielessä. Hän katsoo ruokaa ja ajattelee sukkaa. Ja pierasee. On tämä kyllä yksi työmaa, tämä paikka se. Ja Megarokkistara pääsi vihdoin syömään. Ja Minttu nukahtaa. On tää kyllä. Vote vilkaisee Minttua tossa ohi menne. Kalvolla ja JV:llä joku juttu. Hyvä juttu ja leijuva tabletti. Oli niin rankka keskustelu, että täytyy käydä lepäämään siihen länttiin. Megarokkistara käy nukkumaan tänne Mintun viereen. Ainakin niin hän haluaisi. Mutta Mintulle ei käy. Minttu ei suostu nukkumaan Megarokkistaran vieressä. Minttu haluaa vessaan. Osku, et kai kussut reunoille. Megarokkistara ei tulekaan nukkumaan. Hän muutti mielensä. Hän menee mieluummin sohvalle nukkumaan. Täällä haaveillaan nukkumisesta laajemminkin. Ylpeä vasarallus nukkuu, mutta Kalvo ei halua, että hän nukkuu. Mutta hän on vahva itsenäinen nainen, hän ei välitä. Kalbo jää viihdyttämään itseään. Tiedän nyt sit, mitä täällä on meneillään. Opperosku saapui paikalle myös. Opperosku, Minttu ei viihdy. Osku tuli paikalle, Minttu lähti meneen. Osku lähti perään. Ei, kyllä ne eri suuntaan menee kuitenkin. Osku menee viihdyttämään Kirkko Gabrielia. Minttu haluaisi vessaa, mutta Erna on täällä hengaamassa. Hus nyt, Erna. Anna Mintun käydä paskalla. Tiedätkö, mitä tapahtuu, kun IBS vingottaa? Erna ei välitä. Tämä on ainoa huone, missä on enää puhdasta. Ja Erna ei suostu lähtemään. Asukkaat, 24 tuntia. Ja häätöäänestys käynnistyy. Tiedostetaan Megarokkistaran spesiaaliasema, mikäli hän on huonommassa puoliskossa. Hänet häädetään mukana myös häätöäänestettävän kanssa. Megarokkistara, suosittelisin panostamaan ruoanlaittotaitoihin vielä kun ehdit. Jep, nälkä vois houkuttaa laittamaan ruokaa. Onko Ernan vuoro nukkua penkillä? Ei ilmeisesti. Erna hääti Jerryn pois penkiltä nukkumasta. Ja nyt seuraa perässä. Sen sijaan se on Minttu, joka käy nukkumaan. Ja Erna poistuu taas terassille. Erna meni ylös tällä kertaa aikana, nyt Jerry seuraa häntä perässä. Erna seisoo penkin edessä.
Ja nyt Jerry painosti Ernan taas pois täältä. Kyllä käsittämätöntä tämä toiminta täällä. Aha! Voi että. No niin, sieltä tulee sitten seuraava. Kirkko Gabriel kuolee nälkään. En ymmärrä kyllä miten. Me ollaan tilanteessa, missä tosiaan ruokaa täällä kyllä on riittänyt. Voi hyvänen aika. No niin. Seuraava potilas sitten siinä. Hei Sabrina. Sabrina jälleen kerran saapui paikalle kuin varkain. Erna ei vielä tiedä, että treenikaveri on menetetty. Erna tietää sen herättyään. Sabrina tulee taas kerran saattamaan yhden epäonnistuneen asukkaan pois talosta. On se kyllä semmoista. Ootte te kyllä uusavuttomia. Kaikki. Uusavutonta sakkia. Tässä kohtaa tuskin voi enää sanoa, että olen järin yllättynyt isoveljenä, kun tätä on tullut seurattua kohta 3 viikkoa. Kiitos Sabrina, teet tärkeää työtä. Mene katsomaan vaan Sabrina televisiota ennen kuin lähdet muualle. Sinulla kun näitä kuririn hommia on muitakin. Sabrina jää seurailemaan televisiota. Nyt olemme tilanteessa, että heitä on enää vain 10 jäljellä. Enää vain 10 jäljellä asukkaita. Kirkko Gabrielia ei sijäyty suremaan kummemmin. Ernalla on vähän surullinen katse, mutta muuten vaikuttaa siltä, että tämä poistuminen otettiin kohtuullisen kevyesti. Minttu alkaa vaan laittaa kahvia ja porukka alkaa täällä heittää läppää Sabrina kanssa. Kyllä, kieltämättä tässä parin viikon aikana Sabrina on tullut hyvin tutuksi. Sabrina on tullut hyvin tutuksi. Mun piti Sabrinalle kenkää antaa, mutta enpä muistanut. Ja toistaiseksi tällä kertaa hän ainakin hoiti hommansa nopeasti. Siis kuka edes Sabrina? Sabrina on tämä tässä. Sabrina on meidän asukaskuljettaja. Sabrina on ollut tässä nyt parin viikon aikana hyvin paljon osaa ottava osapuoli. Hän ei kerkeä ikinä edes palata kotiin asti, kun hänet aina kutsutaan takaisin kuljettamaan seuraava asukas ulos. Meillä oli eka Erkki, mutta Erkki ei tehnyt töitään. Hänen täytyi kuljettaa Veeti täältä pois talolta, mutta hän ei sitä tehnyt. Sabrina on ollut hyvin ahkera. Vote sai karismataidon jutellessaan Sabrinan kanssa. Näkemiin Sabrina, eiköhän me taas pian sinun kanssa nähdä. Ai hyvänen aika. Ja sitten heitä oli enää 10. Täällä jotain nyt kinataan. 4 Pekkaan. Ylpeä Vassari haluaa päästä pesulle. Mut Megarokkistara haluaa päästä paskalle. Jerryä väsyttää. Minttua väsyttää. Käykö Minttu sinne kalbon viereen nukkumaan? Ei hän oikein tohdi. Entä järjestyksen valvoja, tohtiiko hän? Minttu kävi herättämässä kalbon. Minttu käy nukkumaan. Minttu herätti kalbon, että se pääsi itse nukkumaan. Aivan täysin ymmärrettävää. Nyt JV jäi seuraamaan katkerana sitä, että Minttu pääsi nukkumaan. Megarokkistara vieläkään saa olla yksin vessassa, koska nyt täällä on Ylpeä Vassari. Mutta Ylpeä Vassari on sentään tsemppaamassa itseä peilin edessä. Sentään hän tekee jotain kannattavaa, jotain rakentavaa. Jerry haluaisi käydä vessassa, mutta Ylpeä Vassari on täällä. Nyt on ilmeisesti jo unohdettu se, että kerran jo halattiin. No Minttu ei kyllä pitkään nukkunut. No Megarokkistara lohduttaa Minttua. Ylpeätä Vassari kiukuttaa ilmeisesti pahanhainen ruoka. Kyllä. Aivan täysin ymmärrettävää. Täällä on joku suuri juttu meneillään. Kaikki pääsäs valittelee siitä, kun on väsyneitä. Kalapaikoista keskustelua.
No sentään juttu luistaa. Ainakin joillain. Pääseekö minttunut pesulle? Megarokkistara on päässyt nukkumaan. Ylpeä vassari tulee pilalle paikalle. Säikähtää. Järjestyksenvalvoja tulee paikalle säikähtää, kun minttu on täällä sammuneena kylpyy. Minttu ei kerennyt edes peseytymään. Opperoska väsyttää vähän liikaa taas. Erna haluaa paskalle, mutta minttu on täällä. Vote laittaa täällä myös ruokaa. Hän leikkasi vähän sormeensa, mutta vaan vähän onneksi. Niin siinä käy, kun sen sormen laittaa sinne laudalle. Minkä takia se piti laittaa sinne? Hyvältä näyttää Vote. Minttu istuu tänne Kalbon kanssa. Herkkä ruokahetki. No niin, ja asukkaat, olkaa tietoisia, että enää 6 tuntia häätöäänestyksen alkamiseen. Viikkotehtävä on tuota pikaa ohi. Toivotaan parasta kaikille. May the odds be ever in your favor. Ei ole kyllä porukkaa toi Kerkko Gabrieli kuolema enää surettanut. Siinä hän hengaa urnassa vieressä, mutta kukaan ei ole jäänyt häntä enää suremaan. Voidaan ajatella, että se kaiketi voisi olla kummallista, mutta samaan aikaan menetettiin kuitenkin monta asukasta viimeksi, niin ehkä tämä ei enää tunnu yhtään missään. Alamme turtua asukkaiden menettämiseen. Niin hienoa, Megarokkistara, pidät siisteyttä yllä, kuten sinulle oltiin ohjeistettu. Hyvää työtä. Täällä on kyllä pahanhajusta porukkaa tänään. Mutta Minttu on fiilaamassa. Minttu näyttää jopa puhtaalta. Onko Minttu päässyt vihdoin pidemmälle pesulle? Minttu kuuntelee täällä Phil Collinsia, kuten arvata saattaa. Megarokkistara, hän siivoaa. JV ja Jerry Lifts. Juttu tuokio meneillään. Sara taustalla käymässä WC:ssä. Minttu haluaa päästä pesulle. Vaikka Minttu on talouden yksi puhtaimmista, hän haluaa silti päästä pesulle. Mutta Sara on täällä, Minttu on häveliäs. Sara, jos väsyttää, mene nukkumaan ja päästä Minttu pesulle. Asukkaat, viikkotehtävä on päättynyt. Se oli rankka viikko. Mutta nyt on viikkotehtävä päättynyt.
No niin, asukkaat, häätöäänestys on käynnissä. Häätöäänestys on jälleen käynnissä. Kiitos, että pysähdytte kuuntelemaan. Huomataan, että olemme lisänneet sviittiin, jossa olemme nyt evakossa. Olemme lisänneet sviittiin lisää WC-tiloja. Ne ovat vapaassa käytössä. Olkaa ystävällisiä ja käyttäkää niitä. Sen lisäksi täällä on myös nyt erillinen suihkutila ja kylpyhuone on irrallaan kaikesta muusta. Tänne ollaan myös lisätty sohvia yleisen viihtyvyyden vuoksi ja mikäli nukkumaan täytyy päästä, niin vähintäänkin sohville voi mennä itseään lepuuttamaan. Näillä näppäimillä päätämme viikon lopun. Onko täällä riitaa meneillään? Vai jotain kivempaa, en tiedä, vaikea sanoa. Missäs kaikki asukkaat? Täällä on jokin keskustelun aihe meneillään. Mutta kaikki varmaan palavat innosta saada tietää, että kuinkas meillä menikään viikkotehtävä. No vastaushan on, että täällä suihkua käyttävä vasemmistolainen ylpeä vassari voitti viikkotehtävän jälleen kerran. Toinen viikko putkeen, aivan mieletön tsemppi, hyvää työtä ylpeä vassari, jo toista viikkoa putkeen. Normaalisti palkintona on päästä viettämään sviittiin aikaa. Jostain syystä sviitti on tällä hetkellä jo käytössä, joten palkinnon ylpeä vassari tästä viikkotehtävän suorittamisesta poimii ensi viikolla. Ensi viikolla palkitaan ylpeä vassari. Lisäksi kaikkia kiinnostaa tietysti, että no keitä siellä häätöäänestyksessä nyt sitten onkaan. Häätöäänestyksessä on tällä kertaa järjestyksen valvoja Opper Osku, Erna Husko, Kalbonaattori ja lisäksi Megarokkistara. Megarokkistara lisäksi sen takia, koska hän säästyi häädöltä viime viikonloppuna. Hän pärjäsi viikkotehtävässä tällä viikolla, mikä tarkoittaa sitä, että Megarokkistaraa ei häädetä automaattisesti, vaan hän on nyt myös lisättynä häätöäänestyksessä. Häätöäänestyksessä on tällä kertaa vähemmän kuin mitä ollaan totuttu sattuneista syistä liittyen kaiketi siihen, että asukkaat ovat kykenemättömiä huolehtimaan itsestään tai ympäristöstään. Meillä oli massiivinen tulipalo, jossa moni asukas kuoli. Sen lisäksi meillä kuoli myös tällä viikolla kaksi asukasta nälkään. Sen takia häätöäänestyksessä on nyt vähän vähemmän kuin 10, koska meitä on paikalla enää juurikin se 10. Ja tämän viikon päätteeksi meitä on täällä enää 9. Nyt nauttikaahan loppuviikosta. Kalbonaattori nauttii, hän tekee punnerruksia. Nauttikaahan loppuviikosta sviitissä ja muistakaa käydä vessassa, nyt on vessoja saatavilla. Peseytykää, nukkukaa, viettäkää elämää normaaliin tapaan. Täällä meillä on minttu taikomassa ruokaa varmastikin koko talolle. En osin sanoa perheelle, mutta mä veikkaisin, että perhe sammuttaisi perheen jäsenet tulipalossa. Joten ei tää ihan perheeltä tunnu. Asukkaat, astianpesukone on päällä ja rikki. Tämä vaikuttaa vaaralliselta. Megarokkistara, sinä olet edelleen siivous- ja korjausvastuussa tällä viikolla, joten mitä pikimmiten hoidahan tuo astianpesukone kuntoon. Nyt kaikilla on mukavaa. Kaikki syö, kaikki nauttii. Mukavaa loppuviikkoa asukkaille. Järjestyksen valvoja täällä pesee tiskejä, koska tiskikone on rikki. Kohta järjestyksen valvoja voi laittaa ne astianpesukoneeseen. Ei hätää. Ylpeä vassari, menehän täällä puhkes tappelu. Vote ja Jerry tappeli. Ja Jerry taisi hävitä sen tappelun.
ei kerätty edes huomaamaan tappelua, kun niin paljon muuta meneillään. Votella tulee niin sanotut hätäpissat housuun. Täällä on juttutuokio Kalbolla ja Mintulla meneillään. JV istuu pöydän ääreen pläräämään puhelinta. Megarokkistara sai kun saikin asteenpesukoneen korjattua. Minttu sanoi Kalboa juuri roskaksi. Aivan järkyttävää. Ja Opperosku tuli sotkemaan. Ja täällä meidän viikkotehtävän voittaja jälleen kerran. Hän nukkuu sohvalla. Hän kerää voimia. Ja nyt myös Vote-sammo tappelun jäljiltä. Siinä vaan kesti vähän pidempään. Opperosku ja Vote käyvät keskustelua. Toivottavasti lämminhenkistä. Vote on pistänyt täällä jo yhtä viiksivalloa turpiin tänään. Ja ylpeä vassari jatkaa edelleen viikkotehtäväpisteiden hankkimista, vaikka sille ei ole enää mitään merkitystä. Jäbä vaan jatkaa. Miten se voi olla niin hyvä, kun se ei näytä kovin hyvältä? Vote leikkasi sormen jälleen kerran. Ja toisen kerran. Jerry joi kahvia ja nyt on... Vote, ihan tosissaan, sulla ei kohta sormia enää ollenkaan. Hyvä Jerry, hyvin tiskattu. JV haluaisi päästä treenaamaan. Täällä meillä on Minttu nauttimassa elämästään. Minttu on jotannut pukea alhaalla kertaakaan päällensä. Bileet meneillään. Sara ei nautihan niin paljon. Kalbo siivoo Saran sotkut. Ylpeä vassari nukkuu, kuten voittajan kuuluu. Ja käykö Jerry nukkumaan? No eipä Jerry päässyt nukkumaan, kun hänet piiritettiin. Jerryn olo on hyvin tukala, vaikka hän näyttää kyllä viihtyvän. Onko se niin sanottu game face? Ja täällä alkoi bileet. Täällä vähän kinataan välillä. Sara sanoi Jerryä roskaksi. Ja ylpeä vassari kävi nukkumaan. Mikäs siinä? Ylpeä vassari heräsi ja jatkoi juttelua, kuten ekstrovertilta odottaa saattaa. No niin, ja joku vihdoin alkanut surra Kerkko Gabrielin menetystä. Ja se on Megarokkistara. Megarokkistara, joka on häätöäänestyksessä. Onko tämä suremista, vai projisoiko hän tunteitaan pelosta lähteä BB-talosta pois? Jerry. Mitäs täällä Jerry tapahtui? Ei mitään, hän vaan kompastui vähän. Megarokkistara yritti karata tänne läävään, mutta niin kuin me ymmärretään, tämä paikka on tuhoutunut. Korjaustöitä odotellessa. Mutta hän ajatteli uurnaa, eli pois mennyttä, mutta nyt hän palasi ajattelemaan jälleen Minttua. Opperosku siivosi, hieno Opperosku. Ja keskustelu jatkuu ja Osku siivoaa taustalla. Meillä on Sara nauttimassa vaahtokylvystä, erittäin hyvä nähdä. Ja Vote on väsyneenä WC:ssä. Häntä surettaa. Hän tuli jälleen kerran itkemään Kerkko Gabrielin kohtaloa poistua liian pian talosta. Musta tuntuu, että Megarokkistara on masentunut. Musta tuntuu, että Megarokkistara tosissaan pelkää sitä, että hän on lentämässä ulos. Ylpeä vassari, that was cold as fuck. Ja sit sä pierasit ja jatkat itkemistä. Mikä sua vaivaa? Megarokkistara, jos sä poistut tänään talosta, niin se on ihan ansaittu. Aivan järkyttävää käytöstä. Mä en sinänsä moiti, että kukaan ei välitä. Ylpeä vassari antaa tilaa, että... Aha, hän lähti vetämään burpeita. No mikäs siinä? Mikäs se mukavampaa? Osku
haluaa vähän viihdyttää Minttoa, mutta Minttu on enemmän kiinnostunut puhelimesta. Se oli Mega Rockstar, mikä sua vaivaa? Jaba on nopea. Ylpeä vassari, se jaksaa. Se on kyllä ollut liekeissä nyt pari viikkoa. Kaksi peräkkäistä viikkovoittoa, viikkotehtävävoittoa. Ja kuntoiluki jatkuu edelleen. Kaikki puhuu ja kukaan ei kuuntele. Hyvin tyypillinen poliittinen diskurssi. Asukkaat, meillä on tulipalo. Hyvää työtä, Minttu. Minttu sammutti kytemään alkaneen voten. Erittäin hyvää työtä. Yrittäköhän nyt asukkaat ihan tosissaan panostaa pikkusen jo. Teidän lähtö on lähellä, niin sanotusti. Ernalle niin traumaattinen kokemus jälleen kerran, että hän kävi penkille nukkumaan. Täällä Osku, Ylpe Vassari ja järjestyksenvalvoja taas ei pahemmin piittaa. Minttu kerkesi just vessaan. Ja Mega Rockstar on täällä. Jälleen kerran hänelle varmaan tulipalo varmaan muistutti sitä, että moni on poistunut talosta. Ja hän tietää, että on mahdollisuus, että hän on seuraava. Ja asukkaat. 6 tuntia häätöäänestyksen päättymiseen. Häätöäänestyksessä olevat, muistakaahan valmiiksi jo hyvästellä talossa olijat. Siinä kohtaa, kun häätö tapahtuu, sille ei aikaa enää liiemmin ole. Joten asukkaat, varautukaa siihen, että häätöäänestys on enää 6 tunnin päästä. Ja meillä on grilli jälleen tulessa. Asukkaat, sammuttakaa tulipalo. Ohan tämä nyt käsittämätöntä. Sammuttakaa tulipalo, asukkaat. Hyvää työtä, Osku. Hyvää työtä, Osku. Hienoa työtä, Osku. Hienosti selviydytty. Ootte selvästi jotain oppinut. En kyllä niin kuin ymmärrä, että miten te olette näin saatanan tulipaloherkkiä. Ja Mega Rockstaralla on pois menneet mielessä. Ja kyllä, rakko juoksee. Ei, Ylpeä Vassari menee tsemppaamaan itseään. Erittäin hyvä. Tulipalon jälkeen se on tärkeetä. Se en ollut minä, vika ei ollut minussa. Nyt Mega Rockstar yrittää vähän irrotella. Se on hyvä nähdä. Minttu alkoi punnertamaan. Täällä on porukka innostunut kuntoilusta enemmän kuin kuntoilulaitteet otettu pois. Se on ironista. Opperosku ja Ylpeä Vassari taustalla Jerry suihkussa. Naiset ei nyt oikein lämpene Opperoskun seurasta selvästi. No, sanoinko liian nopeasti, Minttu saapui juuri nyt viereen. Ei Minttu ajattele, että Opperosku haisee, mutta silti hän on ystävällinen. Ah, eipä olekaan. Riitahan siitä tuli. Ja Ylpeä Vassari saapui myös, mutta hän vain syö. Asukkaat, tunti häätöäänestykseen. Tunti häätöäänestykseen. Voten ja Mega Rockstaran suhde eteni pidemmälle. Heidän välillään on nyt lämpimiä tunteita. Mukava huomata. Sen sijaan, että Mega Rockstar jatkuvasti on itkemässä jo lähteneiden perään. Mutta enää alle tunti häätöäänestykseen. Täällä sitä peseydytään viikon loppua varten. Täällä Minttu on nukkumassa omalla paikallaan, omalla varaamallaan paikalla, huomautan. En tiedä, millä perusteella hän on se varannut. Täällä Jerry ähistää menemään. Ylpeä Vassari nukkuu. Kalbo kattelee televisiota.
Sara on myös nukkumassa. Erna bailaa ja JV:tä vituttaa. Ja se on sitten siinä. Se viikko oli sitten siinä. Ja otamme selvää. Häätöäänestyksessä 50% saaliilla voitti Mega Rockstara, eli tosiasiassa hävisi. Mega Rockstara, sinä olet häätöäänestyksen kuningatar jo toisen viikon peräkkäin. Sinut tullaan häätämään talosta. Ja Mega Rockstara, sinut on häädetty BB-talosta. Kiitos osallistumisesta. Toivotaan, että Sabrina saapuu pian hakemaan sinut. Kiitos tästä viikosta. Tämä viikko oli toiminnan täyteinen. Koimme monia menetyksiä. Viimeisimpänä kaikkien meidän ystävämme Mega Rockstaran. Surkaamme menetettyjä ja viettäkäämme loppuviikko rauhallisilla mielin. Ensi viikolla uudet tehtävät, uudet kujet. Palataan uuden viikkotehtävän pariin uudistetussa BB-talossa tämän viikon järkyttävän tulipalon jäljiltä. Kiitos ja nyt toivotan teille kaikille mukavaa loppuiltaa.